Rooman kirkkoisät pyysivät lähetyssaarnaajia lähtemään Rooman valtakunnan ulkopuolelle käännyttämään barbaareja. Katolisen kirkon myötävaikutuksella vanhoja maakuntia kristillistettiin ja yhdistettiin, ja Ruotsin valtakunta alkoi hitaasti muodostua. Papit ja munkit kastoivat yhteiskunnan mahtimiehiä ja saivat heidät rakentamaan kirkkoja. Keskiaikaiset legendat kertovat, että alueelle, jota myöhemmin alettiin kutsua suomeksi, tehtiin 3 ristiretkeä. Eerikin legenda kertoo, että Ruotsin kuningas Erik Pyhä lähti ristiretkelle Uppsalan piispa Henrikin kanssa suomalaisia pakanoita kastamaan. Monet tutkijat uskovat, että tätä retkeä ei koskaan tehty, ja että suomalaiset tutustuivat kristinuskoon jo paljon aikaisemmin kristittyjen kauppiaiden ja ruotsalaisten maahanmuuttajien värityksellä. Toinen ristiretki tehtiin 1230-luvulla Hämeeseen, jonne rakennettiin Hämeen linna uuden itärajan turvaksi. Kolmas ristiretki tehtiin 1200-luvun lopulla Karjalaan, jonne ruotsalaiset pystyttivät Viipurin linnan. Nyt suuri osa Itämaata oli tullut osaksi Ruotsin valtakuntaan. Katolisella kristinuskolla oli suuri vaikutus. Sen myötä Ruotsi ja Suomi tulivat osaksi läntistä kulttuuria. Novgorod ja venäläiset puolestaan kuuluivat ortodoksiseen, itäiseen kristinuskoon. Katolisen ajan muistoina ovat Ruotsin ja Suomen monet keskiaikaiset kivikirkot ja taideaarteet. Katolinen kirkko hoiti monia tehtäviä, jotka valtio hoitaa nykyään. Sakris Topelius kirjoitti: katolinen kirkko toi Suomeen koulut, tieteet, maalaustaiteen, kuvanveiston, rakennustaiteen ja kirkkomusiikin. Se perusti sairashuoneita ja jakoi almuja. Useita hyödyllisiä parannuksia pantiin toimeen, ja näin on katolinen kirkko puutteellisenakin saanut aikaan paljon hyvää.